Haluatko sujuvan ja luotettavan ratkaisun, joka pitää ruokasi tuoreena ja herkullisena pidempään? Duniform on kokonaisvaltainen ratkaisu kaikkiin ruoka- ja juomapakkaustarpeisiisi. Olitpa sitten pieni takeaway-ravintola tai suuri kotiateriapalvelutoimija, löydät Duniform-ratkaisun, joka on kustannustehokas, luotettava ja joustava. Tiiviisti suljettu Duniform-merkkiratkaisu on ihanteellinen tämän päivän hygieniaa arvostavassa maailmassa. Se auttaa sinua työskentelemään fiksummin samalla, kun se säilyttää ruoan tuoreuden ja pidentää sen säilyvyysaikaa. Manuaalinen, puoliautomaattinen tai täysin automaattinen Duniform-koneet sopivat kaikenlaisille yrityksille ja niitä voidaan käyttää juomien ja ruokien sulkemiseen laseissa, kupeissa, pulhoissa tai rasioissa. Pienelle yritykselle manuaalinen kone voi olla riittävä. Ne ovat kestäviä, nopeita ja helppokäyttöisiä. Jos kysyntä ja tuotanto kasvavat, voit yksinkertaisesti päivittää puoliautomaattiseen koneeseen. Tarvitsetko suurempaa tuotantokapasiteettia? Siinä tapauksessa täysin automaattinen Duniform-kone on oikea valinta. Kun haluat laajentaa valikoimaasi tai muuttaa tuotteitasi, autamme sinua valitsemaan parhaan Duniform-koneen, joka on optimoitu liiketoiminnallesi ja tuotantomäärillesi. Duniform auttaa vähentämään ruokahävikkiä, parantamaan elintarviketurvallisuutta ja saavuttamaan kestävän kehityksen tavoitteet liiketoiminnan kasvaessa. Duniform-rasiat ovat tyylikkäitä ja ne voi siirtää suoraan pöytään. Ne perustuvat Gastronorm-kokostandardiin, mikä antaa sinulle täyden hallinnan annoskokojen, kustannusten ja asiakaskokemuksen suhteen. Jos tarvitset ratkaisun smoothieille, jogurtille tai muille pienemmille annoksille, voit käyttää DF5-konetta kuppien, lasien ja kulhojen sulkemiseen. Duniform-pakkauksia on saatavana erilaisista materiaaleista liiketoimintasi valmistus, kuljetus, varastointi ja tarjoilutarpeisiin. Materiaalit vaihtelevat CPETistä, PP:stä ja APETstä kompostoitaviin tai kierrätettäviin vaihtoehtoihin, kuten biomuovi, kartonki, pahvi ja bagassi. Valitse rasiaan sopiva suljentakalvo tarpeidesi mukaan. Voit myös lisätä kalvoon räätälöidyn painatuksen edistääksesi brändiäsi ja lisätäksesi näkyvyyttäsi. Haluatko maksimoida säilyvyyden ja vähentää ruokahävikkiä? Huipputason automaattiset ja puoliautomaattiset koneemme mahdollistavat MAPI-pakkauksen Modified Atmosphere Packaging. Luonnollisten kaasujen yhdistelmää hyödyntävä MAP voi pidentää ruoan säilyvyyttä jopa 3 viikolla. Riippumatta valitsemastasi ratkaisusta, Duniform-ruokapakkaus takaa paremman elintarviketurvallisuuden, vähentää hävikkiä ja parantaa asiakastyytyväisyyttä. Duniform-konsepti kehittyy jatkuvasti, jotta yrityksesi voi mukautua markkinoiden muutoksiin helposti. Esittelemme säännöllisesti uusia suljettavia pakkausratkaisuja, jotka minimoivat ympäristövaikutukset ja tarjoavat ensiluokkaista laatua, käyttömukavuutta ja hygieniaa. Duniform-ratkaisun valitessasi saat sekä huippuluokan pakkausratkaisun että vahvan kumppanin, jolla on yli 40 vuoden kokemus elintarvikepakkausalalta. Tarvitsetko tukea? Olemme tukenasi aina oikean koneen ja pakkauksen valinnasta paikallisten huoltopartnereidemme verkostoon yhdistämiseen. Duniform, anna meidän olla kumppanisi parhaaseen pakkausratkaisuun.